oikeastaan aika siisti tapa liikkuu tää potkulauta. Mä tapaan harrastaa kaikkea, mikä saa vaan innostumaan ja lisää liikettä. Ja mun mielestä kaikki kotiin päin. Näitä näkee vähän enenevässä määrin ja tältä kesältä mä punsin pitkään, että pitäisikö hommata tommonen sähköpotkulauta. Ja nyt kun että saatavuus oli aika heikko, mä olin oikeastaan päättänyt jo, että mä hommaan semmosen, niin nyt mä oon ihan tyytyväinen. Mä oon veivannut täällä mun potkulaudalla jonkin verran ja tehnyt lähelle pikku kauppalenkiin. Ja nytkin tää on meillä niinku reissussa auton perässä mukana. Muutetaan koko perhe nää potkulaudat mukaan. Ja tää on oikeastaan aika kivaa tehdä yhdessä tätä ja liikkuu. Sä pääset tosi nopeasti kaupungin sisällä liikkumaan ja pieniä välimatkoja, muutaman kilsan välimatkoja ja hyötyliikuntaa ja hupia tulee samalla. Tila 68 ja tervetuloa uuden vlogin pariin. Musta tuntuu, että viime aikojen vlogien teema on ollut tää tuulisuus, eli joka päivä kun lähdetään tekemään jotain, niin täällä vähän tuulee. Mutta nyt ollaan Lohjalla ja tänään vietetään jo tässä heinäkuun alussa tämmöstä yhdistettyä työ- ja perhepäivää, eli lähdettiin perheen kanssa tänne potkulaudoilla liikenteeseen Lohjalle. Ja teen tästä nyt samalla sitten pienen vlogipäivityksen Lohjasta. Tää on ihan kaunis paikka, täällähän on tää meidän työpaikan toimisto tuossa Kisakallion alueella Lohenjärven rannalla ja fiilistellään vähän tänään Lohjaa ja ajetaan potkulaudalla ympäriinsä. Mulla jotenkin tämä vuosi menee sillä lailla, että kun normaalisti ajatellaan vuotta kalenterivuosina, niin mulla toi breikki on aina tässä kesässä, kun niinku enemmän miettii, että mitä sitä haluaa tehdä syksyllä ja seuraavana toimintakautena. Että mä voisin ihan hyvin muuttaa mun vuoden kulkua ajattelua sillä lailla, että se vuosi alkaa tästä kesästä. Kesällä on tietysti niinku sauma pysähtyä miettiin, että mitä sitä haluaa tehdä. Ja on hyväkin pysähtyä vähintään kerran vuodessa miettimään, että millä laadulla sitä on. Ja viimeinen vuosi niin kuin tästä taaksepäin on ollut kyllä varmaan yksi mun elämäni parhaista vuosista tämän sisältötuotannon kanssa. Ei nyt ehkä siksi, että aloitetaan vlogkaamisen ja tekemisen, vaan niin kuin viimeisen vuoden aikana on saanut tehdä paljon semmoisia juttuja sekä töissä että vapaa-ajalla, mistä on oikeasti nauttinut ja käyttää aikansa silleen. Kesä on myöskin silleen niin kuin hyvä aika ladata akkuja, että näiden sisältöjen ja vlogien tekeminenhän vaatii ihan älyttömästi niin kuin virtaa. Jos sitä tulee suorittamista, niin se kyllä niin kuin näkyy. Että en mä tiedä, että onko mä edes koskaan jutellut, minkä takia mä näitä teen. Mä teen siis näitä sen takia, että tää on hauskaa. Mulla ei ole sen suurempaa pläniä tässä muuta kuin se, että saa niin kuin toteuttaa itseään ja sitä, mitä haluaa tehdä. Ja sitten sit on ihan niin kuin kiva ottaa omia kavereita ja verkostoja mukaan ja jakaa. Kyllä tämä kuvaus on intohimo ja erityisesti edelleen luontokuvaus, maisemakuvaus, matkustaminen, niin se on kova juttu. Ja sitä haluaa jakaa ja toivottavasti pystyy mahdollisimman paljon antamaan edelleenkin niin kuin vinkkejä ja tippejä tässä muille. Mistä se oikeastaan se kovin kesäfiilis syntyy, niin syntyy mun mielestä siitä, että on aikaa olla lasten ja perheen kanssa. Toi vuosi humpsahtaa tosi nopeasti. Meilläkin kaksi tyttöä harrastaa ja sitten meillä on tää firmahomma, että ollaan koko perhe, tavallaan yrittäjäperhe, niin jo toi vuosi menee juoksemalla talven aikana läpi. Kesä jotenkin pysäyttää tämän kaiken ja tässä niin kuin aina huomaa, että pitäisi entistä enemmän laittaa asioita arvojärjestyksiä ja tehdä oikeasti sitä, mitä haluaa.
kahvi ja jäätelö. Jäätelö on kesäisin oikeesti se yksi juttu. Sitä voisi syödä vaikka joka päivä. Melkein tulee syötyäkin. Näissä hetkissä justiin huomaa, että sen kesän ja talven eron. Että sulla on aikaa kesällä pysähtyä hetkeksi aikaa. Ja tämmönen niinku, silloin sä huomaat, että miten paljon nähtävää ympärillä on. Talvella jotenkin kun tehdään ja painetaan tuossa työsumussa ja arkisumussa, niin ei ole samanlaista taitoa nauttii hetkestä. Mut nyt mä nautin tästä jätskistä ja tästä kesähetkestä ja jatkan perheen kanssa potkulautalenkkiä, jonka jälkeen me mennään käymään tuolla Prismassa vähän eväitä ostamassa ja ilta kuluu sitten tuossa grillaten ja järvimaisemasta nauttia. Tämmönen fiilistelyblogi Lohjalta. Näitä tuo vähän kuvaa. Täällä on hei ihan oikeesti aika paljon nähtävää. Täällä on noin rantajammit, eli on tapahtumia. Täällä on kivasti muuten tapahtumia koko ajan. Tytyrin kaivos, jossa kierroksia on ilmeisesti joka päivä, ainakin muutama. Noin Lohjajärven tai Lohjan harjun maisemat on tosi hienot. Mä oon ollut kuvaamassa siellä aikaisemmin kopterilla, mä oon ollut hiihtämässä siellä, ulkoilemassa siellä. Lohja on aika kiva kesäkaupunki, tänne kannattaa tulla. Ja se muuten, tulkaa käymään jätskille. Voitte vaikka nähdä mut. Tämmöstä tällä kertaa ja ensi kerralla sitten taas jotain ihan sitten muuta.